No niin, ja oikein hyvää päivää kaikille. Se on sulutu, että näin nyt tällä kertaa tämä Far Cry 5 läpipeluta osaa 13. Ja nytten mulla oli ajatuksena viimeksi lopussa, kun me jäätiin sinne valattiin yksi outposti siellä kallion päällä, niin mä ajattelin, että mä kävisin ennen sitä tutkimisen loput alueet, niin kuin tästä Jacobin tältä pohjoisista, niin kuin kaikki, mitkä oli sumeen, että mä kävisin tutkiin ne, mutta en tekisi mitään tehtävää tai tämmöistä totta kai. Perusluuttien keräily, reppujen löytämistä, tämmöistä nyt voi tehdä. Ja äsken itse asiassa kävi niin, oltiin siellä sillä paikalla, siellä kallion päällä. Oltiin siellä. Ja me, se tuli se Jacobin kopterilento, tuli. Me saatiin yksi tuhottua ton Hurkin yhteistyössä. Hän sai yhden kopterin tuhottua, sinne jäi vielä kaksi ilmaan. Eli sitä on vähän helpotettu. Ja se on paras paikka oikeastaan olla siellä kallion päällä ja odottaa. Mutta siinä missä liian kauan odottaa se koko kierros, mutta siellä aina jossain vaiheessa kun on ja ne kopterit tulee, niin siellä on aina hyvä tulittaa niitä. Se oli semmoinen hyvä paikka, mutta heti kun me vähän ammuttiin ne kiihdytti tahtia, sen takia niihin oli mun oli vaikea osua. Hurkki sai totta kai hakeutuvalla RPG:llä sai tuhottu alas. Muuten tässä ei mitään muuta tapahtunut. Mä ajattelin, että mä olisin käynyt tutkimassa lopulta alueet, mutta just kun kävin tutkimassa, niin meidän näyttö taas sumeni ja meillä on nyt se tilanne, että meillä on RP:tä sen verran, että Jacobin aika on koittanut, sen aika on koittanut, varmaan tullaan tappamaan se seuraavaksi, että sen aika on koittanut, aika on kypsä niin sanotusti. Meillä on se 10 tonni RP:tä on täällä pohjoissa nyt täynnä, niin tuolla lukiikin seuraavaksi, että hän hunttaa meidät seuraavaksi. Ja nyt meillä tämä ruutu menee taas tämmöiseksi punaiseksi, että tässä kun katsotte vielä, tässä lukee, Jacob Seed is hunting you, it's time to take him down, defeat Jacob Seed on seuraava tehtävä. Niin. Nyt meillä ruutu alkoi mennä taas semmoiseksi, tietää semmoiseksi punaiseksi aina, kun hän soittaisi jotain soittorasiaa, niin se menee aina tommoseksi sitten. Ja täällä taitaa olla Jacob itse alue sitten tuolla tuo, missä me ollaan käytykään tämän kartan mukaan vielä. Just oli menossa tämä ajamaan tämän lenkin täältä ylhäältä ja katsoa, onko täällä enää mitään, mutta no. Meet sitten vielä, niin no täälläkin olisi ollut yksi reitti vielä. Meet sitten, heti kun tänne teleporttasin, niin meet huomattiin ja nyt meillä on taas psykoosit päälle, että jatketaan tarinaa ja katsotaan, onko Jacobin aika tullut tässä jaksossa. Häh? Okei. Okay. Oliks tää sittenkin jotain harhakuvaa? Älä sano nyt, että tää oli joku... Okei, okay. Johtuuks tää nyt näistä vihollisista, kun mä tapoin ne? Okei. Okay. Näköjään johtuu näistä. No, selvä. Tämähän tarkoittaa sitä, että te pääsette mukaan meidän road tripille, vai pitääkö meidän sitten mennä heti johonkin sivutehtävään? Koska en mä tiedä, onko näissä mitään jännää näissä road tripissä. No ei se mitään, lähdetään teidän kanssa päästä mukaan tänne mun road trippiretkelle. Tonne asti ja tosta pitää sitten mennä ylös. Missä muuten tää raja nyt menikään? Joo. Muutenkin meillä on tehtävä nyt tällä hetkellä, pitäisi ei ole tuo Jacobin helikopterin tuhoaminen, vaan meillä kuuluisi ihan tää pitäisi pelastaa vielä ihmisiä jonkun verran kultilta, mutta tätä ei niinku kerrota missään. Ne on ihan randomisti, missä nuo on pelastettavat. Yleensä musta tulee täällä kun ajelee. Tällä alueella. Nyt en ole ihan varma. Täällä näyttäisi ainakin oleva. Okei. No niin, se tarina alkoi sittenkin. Ei pitkälle päästä. ST Francis Veterans Center. No niin, täällä taas. Nytkö on Jacobin aika koittanut? Nytkö on aika tarpeeksi kypsä?
he'll be out of here soon enough. Did you think you were free? Well, your little buddy went to a whole lot of trouble for nothing. That's okay. He knows better now. I told you, you're not a hero. You are a tool. You knew your purpose. You've known it from the beginning. Oh god. Me olemme vaan lelu. Pidät sä meitä leluna vaan. Only you, Stormis. Joo. Selvä. Huhhuh, me olemme täällä taas. Tuntuu, että tässä on niinku eri aikoja jotenkin. Eri aikoja välillä. Eri aikoja, että tää on niinku toinen maailma, missä meillä tyyli elettäis. Tässä toinen maailma kokonaan. En tiedä sitten oikeesti, mutta välillä tuntuu siltä, että tää on niinku oikeesti, että niinku oltais täällä, mutta tää on vaan toinen joku aikaulottuvuus. En tiedä sitten, ehkä me oikeesti päästä äsken pakoon ja nyt se taas niinku pisti soimaan, sai meitä kontrolloitua. Tuolla ylhäällä on vihollista, tuo on uutta. Noin, siitä seuraava ase. Täällä on hunttaukset menossa. Siitä nää alkaa tietää aika lailla ulkoa. Mitäköhän nyt tapahtuu, kun päästään sinne viimeiseen viholliseen taas? Tiedätte, missä tää aina päättyy, tämä meidän psykoosi. Tätä voisi sanoa soittoresia psykoosiksi. Kyllä, se on oikea termi tälle. Koska tässä ei vedetä mitään... Oho, mitä? Miksi sä kuolla? Tässä ei vedetä mitään sieniä ihmisempää. Vaan nimenomaan... Tässä tota... Ollaan tämmönen soittorasia sekoilut. Ja täällä tulee taas se vika. Tuo! Tuohan meidän... Ystävä. Mitä? Ei kai se kuollu. Ei. What he does, and we let him right in. You find that motherfucker. You find Jacob. And you kill him. Or next time I see you, so help me God, I'll kill you myself. Eikä. Tää on Jacobin temppuja alusta asti ollut joku meidän... olemme ollut heikkoja ja tää on ollut meidän joku testi tavallaan.
Voi hyvänä aika, ei me tapettiin tuo meidän ystävämme. Eikä. Nyt Jacob, nyt. You turned soft on me, but you're a soldier. Destroy beacons. Selvä. Mitä? Mitä susia täällä on? Muuten hyöntä meillä on vaan niinku snipu. Oh god. I gave him a chance to prove himself. All he had to do was hand over his white tail. Tuotan piikon sitten. Okei. Okay. Tämmöset psykoosit tällä kertaa. Tämmöset tulille tällä kertaa. Se mehän tää dynamiitti mut tähän suoraan. Fight it. Just let go. You've served your purpose. Aha. Noin, siitä toinen. What's next? You go back to running errands for a teenager and a housewife? Ammo siitä. Nothing without Eli. You are nothing without Eli. Terve. Kunnon psykoos. You are meat. Sinne meni se, sit seuraavalle huuppua. Mitä? Saati uus potti. Joo. Terve. Tuois ehkä hiilata itteensä. Pahemmin käy. Mikä ihme mitä seuraa? Aini nää sudet. Onks tuo Jacob kuka tossa äsken? Kuole. Tai. Missä se seuraava oli? Tossa. Ei! Hei! Mä haluan kuolla. Simple as that. Siinä on Jacob. Oh. Kenä psykoston? Eihän me selvitä. Meillä on nää medkittiä. Me tulee käymään köpelysti. Tulee käymään vähän pahasti jo. Kukaan meitä nyt? Mikä häiritkö? Tulepa tänne, Jacob. Tule. Hyvä poika. Good hunting. No kiitos paljon. Mitä tää auttaa tää piikkoni ja pekonien tuhoaminen? Häippä sinä siitä. Häippä sinä, missä siellä oli? No mitä No niinpä tietysti, ja me kuoltiin. Tarvittais ehkä pikkusen parempi ase tähän tarkoitukseen. Sniperi on hyvä kaikkeen niinku... Tarkoitukseen hyvää käyttää tähän. Tämmösiin varsinkaan. Tois hyvä, että meillä olisi kakkosaseena nyt joku muu kuin sinko, mutta
tällä hetkellä on Sinko oltava Jacobin helikopteri kiertotta varten, jos vahingossa osuisikin, niin se olisi hyvä olla mukana. No niinpä tietysti, aloita alusta. Aloita alusta, totta kai. No mitä? Mä nyt tässä vaiheessa peli haluan vielä tää käyttää. No, pitäisikö mä kiertää tätä kautta? Olisiko täällä valinta toista asetta? Ei, tossa on vaan. Mennään tätä kautta tällä kertaa. You're tougher than I thought. But killing me won't change a goddamn no. thing. You think I give if I die? That's my purpose. I give my life. Kerkeä yhtään seurattaa tekstiä, enkä mistään puhua, mä oon niin keskittynyt tähän. I am his sacrifice. No niin, nyt on vähän parempaa toista asetta. On vähän parempaa, tällä saa päästä vähän nopeammin eteenpäin. No niin, ja siitä vähän lisää challengeja komplottuu perkkejä siitä. Ja no niinpä tietysti, ja sitten te tuutte sitten. Joo, ei kiinnosta. Nyt rynnitään tää läpi. No mitä? No niin, ja me kuoltiin. Ei, tää on vaikee. Meillä on koko jakso aikaa, meillä ei ole mitään hätää. Tai sitten pitäisi mennä rauhallisesti, mutta tää tehtävä antaa jotenkin semmosen kuvan, että ei tätä voi... tätä ei voi mennä rauhallisesti. Tää on jotenkin... Tuntuu oudolta. Koitetaan mennä rauhallisemmin. Tämmöiset tehtävät ei vaan sovi ehkä rauhallisuudelle. Ei ehkä sovi ihan tämmöiselle rauhallisuudelle. Tämmöset just se pitää rynnätä läpi tämmöset. Outpostit voi vallata rauhallisesti, mutta tämmöset, tässä menee rajat. Ei näitä voi ihan rauhasta. Okei, ehkä tämä menee ihan tätä kautta. Joo, te saatte lukea noita tekstejä, mä en kerkeä niitäkään nyt lukee, mulla oikeesti nyt mä keskityn tällä hetkellä. Niin. Keskityn tällä hetkellä niinku aika lailla. Nyt tehdään silleen, että mennään rauhassa, otetaan tuo, heidät latautuu, ja saatte merkittejä käyttää. Sitten sinä tuut pilaamaan kaiken. But killing me won't change a goddamn thing. Koittaa mennä tälleen suht rauhassa. Tuo tuhotaa. Sitten mennään tänne. Tulee pakko tulla susia kyllä meidän kimppuun. Ihan pakko jostain päin tulla. Tässä vähän dynamiitteja sinne välillä. Oho! Metsäpolo siitä vähän. Sinä oot siellä. Jacob koittaa tulla. Aha, poistaa alueelta. Karibus potattu. No. Again.
Älkää te yllättäkö minua. Tämä kohta oli vaikea. Good hunting. Tämä kohta oli haastavaa. Sitten sinä tuut sieltä. Ei! Noniin, hyvä, hyvä. Ei, sinä tuut pilaamaan kaiken. Sun pakko tulla. Pointless. Pakko tulla pilaamaan kaikki. Meillä loppu taas medkitit siihen paikkaan. Ehkä mä kerkeen ladatakin jopa. Ja uutta yritystä ei tuosta tule saman tien. Toi on alla meidän suessakaan. Piilossa, koska tuo meidän mielessä tällä hetkellä. Takaa me ei päästä pakoon. Mitkittiä siitä. Hyvä, hyvä sulu. Sä pystyt tähän. Pystymme tähän yhdessä. Kannustakaa minua. Laittakaa kommentteihin. Hyvää suulu. Sä pystyt siihen. We know what happens to the weak. Keep hunting. Pakko hiilata itteensä. Hetken aikaa. Jos me keretään semmosen. Tuntuu, että tää pistolikin on paremmassa käytössä tässä. Jacob spawnaa 321. Nyt. Mistä arvasin? And again. No, edetään pikkuhiljaa. Spawnaisko tänne joku joku jossain? Jacob spawnaa nyt. Tulee esille. No, nyt mä voin noita hetkeä kaudella. Kiitos. No niin, nyt mä tiedän, miten tää toimii. Noin, ja... Kohta on kaikki hoidettu. Kohta. Katsotaanko tuolla vielä porukkaa. Onhan siellä. Lisää tulevaa. Tuleeko nyt lisää tuonne? Noin. Sitten katsotaan tuonne välillä. Sinne meni se. Tuotinko laitos? Sitten jos me uskalletaan liikkua vielä tuolle viimeiselle kohteelle. Ilman että me kuollaan. Sekin olisi ihan kiva.
Se tehdään näin. Okei, ei onnistuttu. Ei onnistuttu, harmittaa hieman, mutta... Ehkä me vielä päästään täällä viite. Jes, se oli siinä. Se oli siinä. Kaikki piikkonit on tuottu. Kaikki. All you. Oh, kyllä sydämyskä käy korkealla. Se oli siinä. Oli vähän haastava kyllä. Kyllä me pystyttiin siihen. Come on. Me pystyttiin siihen. Pystyttiin siihen. Kill Jacob siinä on seuraavaksi. Jaa, nyt on sitten oikeesti oikeita vihollisia. Nyt on oikeita vihollisia sitten. Voinko me kutsuttiin nämä apureita? Aha, apureita on unavailable. Selvä, ei meillä ole yhtään noita panoksia. Tuolla on Jacob. Taisi osua tonne. En tiedä, jos onnistutaan, kun me täältä osuu vaan mihinkään. Kiitos. Niin, nyt saatiin niitä räjähteitäkin lisää. Sitten ammutaan tonne. Uusi yritys. Mitä? Luuttaan teijät tosta pois alta. Anteeksi joo, nyt ei pysty mitään muuta puhumaan. Pakko tähän keskittyä. Okei, säästetään. Tää yksi vielä, jos tulee semmonen hätätilanne, että tarvitsis käyttää. Voidaan koittaa edetä pikkusen tässäkin. Jacob on todennäköisesti tuolla päällä. Todennäköisesti tuossa kallion päällä. Oho, oho. Ihan rausva. Otetaan, että me hiilataan, hiilannottaan. Pakko
pakkoon tuo saa kyllä pois pelistä. Tehän tälle, että otetaan rauhassa ennen kuin lähdetään mihinkään, niin että medkittejä käyttää. Tule pois. Tulepas piilostus pois. No, siis pottas meidät taas. Miten se kuoli? Onko se Jacob tossa? Kyllä me pystytään tähän. Hyvä sulla, sä pystyt siihen. Herraus. Mitä? Ei mitään, mä menin tekemään. Okei, nyt on pakko käyttää. Mun piti käyttää pistoolia, mutta arvaa oliko tällä toisen asena se pistooli. Otin tyhmästi ton toisen primary. Miksei me saada sua tapettua? Tulee se koira jostain. Tai tuo susi. Perseis. No niin, sinne meni. Oli se siinä. Jes, me tapettiin Jacob. Oh. Ei se ollutkaan. Hups. I don't know if he talks to God. That doesn't matter. He was right. Humanity is once again in crisis. It doesn't matter what we build or achieve. We will always find a way. Babylon, Rome, empires rise, empires fall, America, we're no different, we think we're indestructible, World War II, War on Terror, we survived it, but it only brought us closer to the edge, and this is where we are, right here. On schedule, just waiting for someone to push us. And oh boy, if you pushed us. You did everything he said you would do. And you didn't even know it. You had no fucking clue. Only you. Tehtävä tehty. 3 000 Jacob's rifle unlukattu. I don't know if thank you is the right thing to say, but... Well, Eli's death won't be in vain now. I'm sorry about what's happened, truly. You ain't the only one to blame, but... Now ain't the time to mourn or point fingers. That deputy Pratt of yours and a whole bunch of our white tails are wasting away in Jacob's armory. Get moving. We're counting on you. Casualties of War Stormissa. Deputy, you might want to pop in a nearby shop and check out some new gear. Huhhuh.
Se oli siinä, hyvät ihmiset, se oli siinä. Jacobin aika on koittanut. Jacobi on hoidettu. Huhhuh. Kyllä oli niin kuin pitkä ja tuskallinen tie. Pakko sanoa, että aina on kaikissa peleissä loppubossit tai mikä tahansa vihollinen, niin se on, ne on aina teki voima niin kuin vahvempia. Toki oli Jacob todennäköisesti, ketä missä niputettiin, mutta se vaan kesti enemmän hittejä. Nyt on vielä pakko viimeistellä. Okei, ne menee sen päälle. Mutta kuitenkin. Jacob hitaasti kuoli omalle kivelle, eikä me tehty mitään muuta. Otettiin hänen avaimensa tonne bunkkeriin, minne me menemme sitten ensi jaksossa. Ai ei hyvänä aika. Huhhuh. Nyt on kyllä niinku fiilikset korkealla tästä hommasta. Pakko sanoa, että on niinku fiilikset korkealla. Mitäs tuolla on? Tuossa on Doktaki tuossa. Mitäs muuta sillä? Mitä sen lukee sinne? Jacobs jotain. Sitten siellä on joku muu korujuttu tuossa. Nyt loppui sen psykoosi tulille. Soittorasit. Oho. Se oli siinä. Me voimme mennä. Näemme sinun pääsi lävit. Ah, hieno paita. Sininen paita sisällä. Nähdään se hampaatkin tosta. Ai voi voi. Korvan lävite. Kattokaa. Oota. Tossa se hampaat näkyy pikkus. Äsken näkyy. Siinä näkyy. Hampaat. Puuttuuko sillä hampaitakin jopa? En tiedä. Sininen paita tuli sisällä. Hyi, sairasta. Se oli siinä. Huhhuh. Eikä. Tuo vei niin, kuin niin sydämen syke oli niin korkealla tuossa oli. Että. Tuo oli semmoinen suht haastava, oli kyllä pakko sanoa. Eka se kun miti tuhota ne ihmet tornit ja, tai piikkonit ja sen jälkeen itse tämän hoitelemin, niin olihan se aika kuumuttava hetki. Mutta kyllä me siitä selvittiin ja hän nyt, hänet, Jacob, RIP Jacob 2018. Iva jotain. Lepää siinä kivellä. Tämmöisen asentohan jää hyvin verisenä. Hänen aikansa on nyt ohi. Vielä meillä kuuluu tehdä näköjään tähän pohjoisalueen tehtäviin ainakin tämä Jacobin bunkkerin saavuttaminen. Mennään sinne. Spawnataan tuohon läheiselle sillalle ensi jaksossa sitten menemme tonne, nyt käymme, eiks me päästä tänne, tää ihmettä, mehän ollaan niinku, what the fuck, missä täällä on se meidän luukku, eiks se mukaan tossa ollu, no eikä siinä, jos me ei nyt pakko tuo tehdä ennen kuin päästään mihinkään tonne sisälle takaisin. Joku tässä. Ei kun niillä on lukittuna kaikki, niinpä tietysti, joo. Tilanne päällä, niin. Siinä meillä onkin ammo tarpeeksi. Ladataan sitten tohonkin, joo. Kyllä, kyllä, tää on pakko saa jossain vaiheessa parempi. Joo, se oli siinä. Mennään ensi jakso tonne ihan sen takia, että mä en tiedä kuinka pitkään meillä menee. Voi mennä lyhkäisesti tai vähän, mutta varmuuden päälle mennään tuohon läheiselle sillalle. Huhhuh. Päivän kysymys onkin, mitä mieltä sinä olet ollut tästä pohjoisen alueesta, Jacobin alueesta? Onko tää sun mielestä, onko nämä tehtävät ollut hyviä? Mitä olet tykännyt näistä tehtävistä? Mun mielestä tämä pohjoisen alue, Jacobin tehtävät, on ollut ihan kivoja. Meillä on ollut semmoinen mättötehtävä, että ollaan valattu torneja tavallaan, tai tuhottu niissä torneissa semmoisia vastaanottimia. Mitäs muuta? Niin. Jacob's key will get you inside, but that's the easy part. They're gonna be ready for you. Eli had some blueprints of the place. I'll look them over and see if I can figure out where they're keeping Pratt. In the meantime, be careful, Depp. Kiitos. Niin. Joo. En mä tiedä mitään muuta mieltä mä oon ollut tästä alueesta. Ihan kiva. Ihan kiva mun mielestä ollut tää pohjoisalue.
en näe mitään vikaa. Ihan mukavia tehtäviä. Tossa nyt lopussa oli vähän haastavampia. No psykoosihommat oli ihan... Ne oli jänniä. Ne oli kyllä mielenkiintoisia myös. Ne, niissä käytiin me 4 kertaa, 3 kertaa. Monesti me käytiin tuossa aina. Jacob pisti tuossa soittorisien soimaan. Nyt tiedetään, miten nämä tarinat ainakin toimivat. Tulee välillä niin randomisti. Mutta joo. Muistakaa päivän kysymys siis, mitä mieltä olitte tästä pohjoisalueesta, Jacobin alueesta, millaiset oli nämä tehtävät teidän mielestä, oletteko itse vielä pelannut näitä vai oletteko kattonut sitten multa tämän, mitä mieltä olette näistä ja mietin, jossain vaiheessa mietitään kummalle näistä siirtää, todennäköisesti tänne, koska moni sanoo mulle, että kannattaa tämä Boomer hankkia, koska tämä on kuulemma spottaile vihollisia todella kätevä, niin me ehkä mennään se sitten meillä hankkimaankin tuo Boomer sitten. Täällä meillä on tulossa paljon enemmän tehtäviä. Meillä on 52 yhteensä. Ja outposteja 7. Se on niinku tällä alueella, mutta eniten tehtäviäkin jopa kaikilliseksi. No ei se haittaa. Huhhuh. Mutta joo, mä mietin vielä, että tuunko mä kuvaamaan tältä alueelta enää näitä side missioneita. Ehkä en, koska en näe näistä suurempaa hyötyä. Toki mulla oli tavoitteena, että hoidetaan kaikki missionit, mutta ehkä tärkeä on se, että hoidetaan päätehtävät, spesialistit ja outpostit. Siinä on ne asiat, mitä mulla on tehdä. Mua ehkä itteni vaan harmittaa, että mulla jää tänne tehtäviä hoitamatta sitten. Mutta ne täytyy sitten striimailla vaikka teidän kanssa, niin sitten voimme teidän kanssa pelaillakin tätä. Tässä on online pelaaminen, voi tätä tarinakin pelata ihan niin kuin kaveritinkin kanssa, niin sitten kun mä tuun striimaamaan tätä, niin siinä voidaan pelata yhdessä näitä alueita sitten lävitä. Ja todennäköisesti omalla ajalla nämä pienet läntit täällä sitten valtaamassa ja täälläkin ajamassa. Niin, joo. Ihan mukava ollut, itse on tykännyt tästä ja tälleen. Joo. Päivän kysymys, mitä mieltä olette tästä pohjoisalueesta. Mutta joo, muistakaa tykätys pitää kommentoikossa ja tilat kannattaa tapahtua ensimmäisen seuran kerran lisää. Muistakaa tykätyspiirit kommentoikossa ja tilat kannattaa palautumisen. Muista katsoa kuvauksia, tärkeitä linkit muut tiedot Discordiin ja muulle. Ja seuraan kerran mennään tämän Jacobin bunkkeriin. Mä olin Suulu Sulpela ja seuraan kertaa lisää Far Cry 5. Se on morjesta, moi!